siellä on Sorrentossa. Taitaa olla piitsikausi alkanut. Joo, siellä on porukkaa. Mikä? Kuntulauta. Täällä istuskelemme kapperilla. Metrolipu täällä. Mitkä metrolipu? Rooman. Porta bagagli! Porta un mail special 10,000 for me. Ok? Sorry? Reflex down the rocks. Ok? This is 16 meters long, 30 meters large, and 20 meters deep. No, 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 no.
Kyllä, nyt vasta mainitsin, että nyt jotakin. Kypärä kuulin turistipressa. Lähikuvaa. Oho. Venematka maksoi, mitä se oli, 8300 ja sitten se 10 tonni sille vaatikuskille. Kyllä ne täällä sitten täällä nyt oikein näkee, että hän turisti rysää. Laiskojen turistien paikka. Augustus on täällä. Ajakulma. Niin. Ei sitten oikein enää saa semmoista. Se sama juttu kuin eikö mä haluan saada vähän tästä niinku tätä. Afrikka taitaa olla tuolla seuraava pysähtymispaikka.